Hola! Tänään luvassa on meksikolaista meininkiä, mutta nyt ei ole kyse ruuasta, vaan yhdestä vaikeimmista tempuista. Tämän tempun nimi on Jato. Jaton keksi meksikolainen freestylaaja J9 noin 5-6 vuotta sitten. Temppu on todella haastava ja tekninen, sen takia sitä hirveän moni maailmassa ei ole tehnyt. Ja Jatohan näyttää siis tältä. Voila! Eli siinä oli Jato. Vaikka Jato on vain yhden ja puolen kierron temppu, on se kuitenkin huomattavasti vaikeampi kuin Sagami, joka on kahden kierron temppu. Eli tässä on hyvä esimerkki siitä, että temppujen vaikeusasteikko ei aina kerro koko totuutta. Mutta tämä temppu on kahden ja puolen kierron temppu, ja se on vielä jopa Jatolta vaikeampi. Joten, jos haluat nähdä sen, kannattaa pysyä menossa mukana. Se on moro.